ääni. No niin, mene lähemmäksi seisoo. Noin, sitten mitä? Sitten. Tämä, sukkula. Mä kohta lennän tuonne. No niin, menet siihen lähelle. Sitten nostat sillä toisella kädellä sen. Työnnä vähän enemmän sitä yläpäätä. Mitä? Noin. Sitten se pitää pistää tuota alakautta vyöllä. Pass siihen vyölle. Se tuntuu varmaan niin valtavaa. Toi tonne taakse. Sitten mitä sitten? Sitten se oma lenkki. Tuot haarojen välistä tonne punaiseen kiinni. Toi toinen. Iskä mä en pysty. Kyllä sä pystyt. Tänne. Mä varmaan pyörinnä. Sitten. Sun piti ottaa heti kiinni siitä. Siitä. Okay, mä en pääse. Hyppää, ota kiinni. Hyppää. Heität vaan jalat sinne. Mä pidän kiinni. Me istu siihen. No niin, sitten vaan otat kiinni siitä ja hyppäät. Päästä irti sit tuolta. Niin, käsikin irti. Nyt hyppäät eteenpäin. Anna mennä. Ota kiinni. Hyvä! Hyvässä! Sit kiipeät ylös tasanteelle ja irrottelet itse sieltä. Rauhassa. Hyvä. Hurja tyttö. Hyvät sissukkaa.